Kyllä mun mielestä on monella tapaa korkea aika nostaa kissan pöydälle, että meillä on aidosti tasa-arvo-ongelmia. Ne liittyy työelämään, ne liittyy naisten palkkaukseen, ne liittyy siihen, millä tavalla naiset kertyy eläkkeitä. Erityisesti mä niin näen itse, että tämä on niin poliitikkojen ja sitten tietenkin työmarkkinajärjestöjen ja siinä yhteydessä niin työnantajien yhteinen sopimus, että meidän on vaan niin kyettävä löytämään sellaisia ratkaisuja, joissa isän on helppo jäädä kotiin ja äidin on helppo mennä töihin ja työnantajan on helppo työllistää, ottaa töihin nuoren 30-vuotiaan naisen, eikä niin kuin ensimmäisenä ajatuksena ole se, että onko hänellä lapsia tai tuleeko niitä lapsia ja mitkä on sitten ne kustannukset, että niitä kauhean vahva kiintiöiden kannattaja tietyissä asioissa, koska mä koen, että puhumalla ne asiat ei ratkaise, niin hieno idea kuin se on, että palkataan ja otetaan pätevyyden perusteella, niin todellisuus ei sitä valitettavasti ole. Ja jotenkin niin kuin ehkä tämän päivän mun sukupolven naisilla on vähän sellainen asenne, että älkää paasatko, että kyllä me pärjätään, kyllä me tehdään ja kyllä me toimitaan. Ja se on hirveän hieno asenne, mutta mä toivon, että jos me nyt vaikka oltais se porukka, joka olisi niin kuin vähän uhrina täällä, olisi niitä kiintiöitä, niin ehkä meidän lasten ei tarvitse ajatella tällaisia kysymyksiä. Ehkä niin kuin tulevaisuudessa ei tarvitse ajatella, että kyllä ne aikanaan, kun äänestysoikeuttakin ollaan saatu, niin kyllä sen ajan naiset on aikamoiset nämä nälkälakot pitänyt ja niin kuin sen eteen tehneet, jotta meillä on nyt nämä mahdollisuudet. Jotenkin, että ehkä pelottavinta on silloin mun mielestä siis ylipäänsä kehityksen ja yhteiskunnallisen kehityksen kannalla, kun vaan pysähdytään ja tämähdetään ja ajatellaan, että näin se nyt vaan on. Niin. Ja se on silloin tosi pelottavaa, että kyllä tämä, missä Suomi nyt on, ja mä arvostan vaan tätä maata ihan valtavasti monestakin syystä, mutta se suurin oppi, mikä meillä on se, että täällä ei ole niinku luovutettu, vaan täällä on tehty asioita, täällä on puhuttu vähän, täällä on tehty paljon. Ja jotenkin semmoinen kulttuuri pitää palauttaa. Joo, on kyllä ehkä samaa.